siinä on onnellinen vuoden Jats-albumin Emman saa ja Linda Fredriksson, onneksi olkoon. Kiitos paljon. No miltä tuntuu vuoden Jats-albumi Emmaa pidellä kädessä? Tuntuu tosi ihanalta. Tää on tällä ihania ehdokkaita, muutkin ehdokkaat, niin tuntuu, no mutta tuntuu, että tää on vähän kaikille tämmönen yhteen palkinto, mutta tuntuu siis ihanalta. Ihanaa. Musta tuntuu, että Juniperia on kehuttu niin vuolaasti nyt tässä viime aikoina, että se jopa ehkä oli semmoisen ennakkosuosikin asemassa. Tuntuuko susta siltä? No, en mä nyt itse lähtenyt ajattelemaan niin. Mä oon iloinen, että se tehty työ sai palkinnon. Ja mitä aiot jatkaa Emma Gaalan juhlintaa? No, ajattelin mennä syömään ja ehkä nostaa maljan tämän saavutetun pystin kunniaksi. Ihanaa, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kiitos.